tanskalaisen Randin moottorivenemallisto täydentyy Roamer 29:llä. Tämmöinen hyvin suosittuun 8-9 metrin kokoluokkaan tuleva päiväretkivene, missä on iso katto kuitenkin, mutta monipuoliset istumapaikat tässä, ennen kaikkea tässä veneen keskilinjalla. Koko vene on käytännössä ympäri kuljettavista molemmin puoli, mutta löytyy peräpenkki, sitten löytyy keskipenkki, minkä selkänojan suuntaa voi muuttaa. Siellä on, muodostuu tuohon ohjaamon penkit ympäri kääntämällä sitten pöydän ääreen ruokailutila tuohon keskiveneeseen. Ja lisäksi vielä löytyy keulan puolesta paljon niin kuin monipuolista tilaa. Se mikä siinä on ehkä kaikkein jännittävintä sanotaan tässä on se, että miten suhtaudutaan tuohon tuulilasin ja alkukaton yhteyttä, että miten ne sulautuu yhteen ja mikä sen muotoilu on, mutta siinä on ainakin persoonallisuutta, jos ei muuta. Tämä ympärikuljettavuus on hyvin vahva piirre tässä Roamer 29:ssä. Toisaalta sen takia myös tästä matkustamosta tulee ja oleskelutulosta tulee vähän bussimaiset, kun ollaan niin kuin kahden henkilön riveissä, 1, 2, 3 ja 4 riviä. Toisaalta tähän keulaan saadaan mukavilla selkänojatyynyillä ihan mukavan aurinkotason sitten, missä voi lekotella vähän vapaammassa muodossa. Lisäksi täältä pulpetin alta löytyy pieni yllätys, kun avataan tämä iso keulan luukku. Sieltä löytyy paitsi iso säilytystila, myös sitten pitkillä päiväretkillä tervetullut lisä, eli vesivessa.